Mies käveli syksyisessä pimeässä metsässä yksin. Hän huomasi talon keskellä metsää. Talo oli hieman ränsistynyt, iso puutalo, jossa oli 2 kerrosta ja ullakko. Ulkona oli hieman kylmä, joten mies päätti mennä, osittain myös uteliaisuuttaan, taloon sisälle. Sisällä talossa hän huomasi ensin sängyn keskellä huonetta ja pöytävalon sängyn vieressä. Talo oli sisältä suhteellisen siisti, vähän pölyinen vain. Mies huomasi myös heti isot taulut, joita oli joka seinällä. Taulut näyttivät hyvin aidoilta, melkein valokuvilta, ja niissä oli kuvattu tyhjäkatseisia ihmisiä mustalla taustalla. Hahmoilla oli mustat hiukset ja kalpeahkot kasvot. Ihmiset vain seisoivat tauluissa tuijottaen eteensä. Miestä alkoi hieman karmia, mutta hän oli väsynyt ja päätti mennä huomaamaansa sänkyyn nukkumaan toviksi. Vielä viimeisen kerran mies vilkaisi yhtä taulua ennen kuin sammutti valot ja alkoi nukkumaan. Yön nukuttuaan suhteellisen hyvin mies heräsi. Hän nousi sängystä venytellen itseään. Raukeana hän meni katsomaan vielä tauluja ennen kuin lähtisi talosta. Kauhukseen mies kuitenkin huomasi, että taulut olivatkin ikkunoita.